Panos peliin on molempien osalta hyvin selkeä. Voitolla Irlanti varmistaa paikkansa jatkokarsinnassa ja Suomi olisi jo ulkona MM-kisoista, mutta muilla tuloksilla ratkaisu jää viimeiselle kierrokselle. Suomen valmennuskin pohti, että miten tuo kotiyleisö vaikuttaa. Lähteekö Irlanti ottamaan ottelun alussa ylhäältä? Näin ei tapahdu. Westerlund pystyyn, tavoittelee Selströmiä. Selström. Öling pystyy. Kollanen ajautuu aika pieneen kulmaan. Kääntää keskustaan siellä Rantala, mutta ei pääse Rantala palloon. Siinä kuitenkin ensimmäistä kertaa Suomi pääsee hätyyttelemään Irlannin maalia. Ja Ria Öling tuosta paikasta hän osaa näitä murtavia syöttöjä toden totta antaa. Hanna Westerlund näyttää, että tänne vaan. Ja viikonloppuna Westerlund puski kauden neljännen maalin Honkaa vastaan. Ahtinen antaa kulman, korkeana tulee, Brosnan maalilta ulos, ei onnistu, Westerlundilla loistopaikka ja sen jälkeen on melkoinen sähinä päällä Irlannin boksissa, mutta Irlanti selviää tästä. Courtney Brosnanin nyrkkeily epäonnistui täysin ja lähellä oli, että Anna Westerlund olisi päässyt iskemään Suomen johtomaalin. Kertaalleen nyt yrittää Irlanti avata lyhyellä, voi olla, että tuo jää ainoaksi. Joo, kyllä veikkaan, että Irlanti on muutenkin aika hanakka avaamaan pidemmällä, niin kuin tässäkin pelissä on nähty, niin ei toi ainakaan kovin hyvää lupaille. Rantala Ölingille, pikku jämsää. Ja nyt päästään pois sieltä vasemmasta laidasta, Ölingin veto menee kuitenkin suoraan kohti Brosnania, mutta hyvin rakenneltiin sinne ensin laitaan ylivoimaa, kun Irlannin pelaajat ehtivät sinne jollain tavalla hätiin, niin Öling etsii tilaa jostain muualta. Yksi syy, miksi Megan Campbell on kaivettu mukaan, hänen erikoisuutensa ovat nämä pitkät rajaheitot. Hänellä on oikeasti kunnon linko. Tässä se nähdään. Sinne tulee pallo maalille, voimalla tuleekin. Ja tässä on myös hyvä huomio Suomen pelaajille. Nyt ei ole muuten varaa antaa myös tällaisia helppoja rajaheittoja. Sisäänpäin kiertävänä, mutta vaikuttaisi siltä, että ei pääse. No pääsehän Quinn! Sen jälkeen rimaa, mutta avustavalla ilmeisesti lippu pystyssä. Kyllä se pallo kiersi kuitenkin päätyrajan yli ja eipä se maaliin asti mennytkään, vaan rimaa. Ei. Tuo jatkotilannekaan. Ei ollut lähellä. Kierrättää palloa nopealla temmolla, liikuttaa Irlantia ja olla pyrkimättä murtautua heti ensimmäisellä etenemisellä. Ja sillä niitä tiloja saadaan luotua ja todennäköisesti maalipaikkoja enemmän. No nyt tulee Ahtiselta hyvä ristipallo, Kollanen keskitys maalille, se on hyvä, Öling suti, sen jälkeen Selström pallo! On lähellä upota verkkoon, mutta Brosnan venyttää tielle. Lähellä on myös Suomi avausmaalia. Heidi Kollaselta keskitys ja nyt on Irlannin puolustuksessa isoja ongelmia, mutta Courtney Brosnan venyttää Selströmin vedon tielle. Ja Westerlund puolustaa hyvin tiukasti sitä maalin keskustaa, mutta sitten monilla pelaajilla on vaikeuksia tunnistaa omaa suoraa vastustajaa ja nämä on äärettömän vaarallisia hetkiä sen takia, että siellä on paljon pelaajia, jotka ei ole kenenkään kontrollissa. No niin, on nytkin, kun O'Sullivan pääsee puskemaan ja siellä oli taas se, mitä Mari Savolainen vieressä sanoi, niin tässä sen näkee, että kyllähän tuossa nyt on melkoinen kasa vihreäpaitoja, jotka ei oikein tunnu olevan kenenkään kontrollissa ja se on huolestuttava. Keskitytään kopissa ja nimenomaan niihin asioihin, mitä valmennus siltä haluaa ja nyt Suomi ei ole. Kun Heather Paynein paikka laukoa, vähän jää kesyksi vetoa, toki siinä Korpela joutuu venyttämään tielle. Pystynyt riittävästi tuottamaan niitä asioita, että edelleen päästäisi enemmän pelaamaan Riialle ja niihin paikkoihin, missä Riia liikkuu. No nyt saadaan Kollaselle ja Kollanen kokeilee kaukaa. Siinä oli ihan riittävästi ruutia takana vedossa, mutta reippaasti yli. Ensimmäinen 45-minuuttinen on ohi. Tässäkin aika pitkään tätä rajaheittoa on latailtu. No itseäni nauratti toi pyyhe. Mistä se ilmestyi yhtäkkiä tonne palloon? No sinne tulee tosi vaarallisesti. Pikkujämsän päästä vaihtaa suuntaa ja osuu tolppaan jälleen. On tuo kyllä ihan karmea linko. Taitaa Korpela saada siihen myös käsiään väliin.
Kovaa tulee Koivisto ja siinä sattuu sitten McCabeäkin. Sattuu myös Koivistoa ja sattuu ihan kunnolla. Kova yhteen törmäys ja Koivisto oli myöhässä. McCabe takoo Nurmea. Ja taas tässä on peli ollut katki hetken aikaa. Ja sitten tulee Irlannin erikoistilanne. Pallon takana Megan Connolly. Korpela vastaan ja nyt jää Korpela, ei kenenkään maalle. Ja Dennis O'Sullivan, pelaaja, joka kuritti Suomea myös Olympiastadionilla, onnistuu maalinteossa. Karsintojen kuudes maali hänelle ja Irlanti osuu erikoistilanteesta, siirtyy 1-0 johtoon. Ja onko se vielä Lily Egg, eikä O'Sullivan. Kyllä se on Lily Egg, joka tuon maalin tekee hänelle maajoukkojen uran toinen peli. Anteeksi, kolmas peli ja toinen maali, ja tässä nähdään, että ei ole paitsi jo. Linjan ohittava syöttö, mutta kun siellä ei ole vielä sitä tilaa siellä linjan takana, mihin edetä, ja sen takia pitäisi malttaa syöttää. No nyt on Heather Paynella paikka, Korpela torjuu. Tässä näyttää Irlanti sen oman vahvuutensa. Sinne tulee oikea-aikainen juoksu ja oikeanlainen syöttökin nyt Ahtiselta, liian köykäinen syöttö alaspäin, McCabe. Ja kotiyleisö on villinä, kun Irlanti aiheuttaa taas vaikeuksia Suomen puolustukselle. McCabe päättää vain suojailla palloa Campbellille. Campbellin keskitys ja Irlanti hankkii kulmapotkun. Erinomaisesti on ajoitettu tuo Paynein juoksu ja toki myös pystysyöttö. Marko Saloranta otti Sanni Fransin ja Jenni Danielssonin sisään. 5 debutanttiahan kaiken kaikkiaan tässä ryhmässä on mukana. Nyt tulee Danielsson ja levittää laitaan Koivistolle. Nyt pääsee Koivisto jo boksiin ja sieltä veto. Veto menee päin Brosnania, mutta parempaa ja parempaa. Ja onhan tässä Jenni Danielsson ollut kaiken keskiössä Suomen laadukkaampien hyökkäyksien rakentajana. Joo, ehdottomasti, että hän on kyllä tuonut nyt sen tarvittavan lisän. Payne. O'Sullivan. McCabe ja nyt on Ziu hyvin vapaana. Pallo karkaa kuitenkin kohti rajaa. Sen jälkeen keskitys, joka tuottaa isoja vaikeuksia. Selström takaisin Rantalalle. Rantala kääntää laitaan erinomaisesti Selströmille. Nyt tämä kaksikko rakentaa kahdestaan Suomelle ainakin maalipaikan poikasta. Nyt otetaan kesteihin mukaan myös Ahtinen. Ahtisen keskitys. Koivisto yrittää päästä esiin, kurottaa, muttei aivan yltä. Joo, siinä oli vaarallisen oloinen hyökkäys. Etsii syöttösuuntaa. Ahtinen. Westerlund. Ja Westerlundille annetaan se rooli, että häneltä se pitkä pallo tulee ja nyt tulee laatua. Selströmin päähän, toki Selström on miltei mahdottomassa asennossa, mutta on se nyt ainakin maalintekoyritys. 4 minuuttia on jo täynnä. Irlannin pelaajat odottavat sitä, että nyt päätösvihellys, koska se tarkoittaisi jatkokarsintapaikkaa. Se tapahtuu, Irlanti kukistaa. Näissä MM-karsinoissa Suomen 2 kertaa, Olympiastadionilla 2-1 ja nyt kotikentällään Talahissa 1-0. Ja tarkoittaa sitä, että Irlanti jatkaa MM-jatkokarsintaan, Ruotsi siis suoraan kisoihin ja Suomi jää rannalle. Näin käy.